aluksi lukea pienen esseen, joka ei ole varsinainen aforismi, vaikka aforismikokoelmassa onkin. Tämä selittää tämän Matissen kappelikirjan synnyn ja nimen valinnan. Ranskalainen taiteilija Henri Matisse halusi luoda taidetta, jossa yhtyvät tasapaino, rauha ja elämän ilo. Elämänsä lopulla hän suunnitteli eteläranskalaiseen Saint-Paul-de-Vencin pikkukaupunkiin Sapelle-Rosarie-Dominikaani-kappelin. Hän laati itse sen jokaisen yksityiskohdan alttarista lasimaalauksiin ja kirkkotekstiileihin. Kun hän sai kappelinsa valmiiksi, hän tiesi, että kaikki mitä hän oli sitä ennen tehnyt, oli ollut valmistautumista tähän viimeiseen suureen tehtävään. Minun Matissen kappelini on yhä tekemättä. Olen koko ikäni yrittänyt selvittää, mikä se olisi. Tosin monesta läheltä katsojasta ja usein itsestänikin on näyttänyt siltä, että etsin jotakin aivan muuta. Työpöytäni laatikossa on kuitenkin tallella muistilappu, jonka kirjoitin nuorena filosofian opiskelijana. Kaatuisin mielelläni taistelussa oikean asian puolesta, kun vain keksisin oikean asian. Aina uuden kirjan julkaistessani kysyn puoli tosissani itseltäni, onko tämä minun Matissen kappelini. Yksikään kirjoistani ei ole sellainen ollut, eikä ole tämäkään. Joudun tyytymään siihen, että olen itse Matissen kappelini. Rakennustyö päättyy lähivuosina, vain loppusiivous on tekemättä. Kappelin katolla kohoaa risti, mutta kellarissa juoksevat rotat. Kalliossa eräänä sateisena syysyönä 2019, Torsti Lehtinen. Ja sitten toinen johdannosta käyvä lause, joka ei ole omani, vaan joka on lause, jonka olen ilokseni saanut itsestäni kuulla ja jonka mielelläni soisin oleman myös oma kuvani. Se kuuluu näin. Pidin Helsingin kirjamessuja jatkoilla seuraa islantilaiselle kirjailijalle Vigdis Grimsdottirille. Aamulla kustantaja halusi kuulla islannittaren kommentin illasta. Miten pärjäsit Torstin kanssa? Kun paskan tärkeyttä jaettiin, se jätkä ei ollut mailla halmeilla. Minusta ei ole koskaan sanottu mitään yhtä kaunista. Tapa, jolla mielelläni esitän aforismejani, on satunnaislukugeneraattori. Mulla on oikein sitä varten tanskalaisesta antikvariaatista ostettu iso viinituoppi, jonka kyljessä lukee in vino veritas. Viinissä on totuus, ja mä panen sinne aforismeja valmiiksi liuskoille muutamia kymmeniä ja poimin niitä satunnaislukujärjestyksessä ja heittelen ne saman tien lattialle, että tämä on loppuun käsitelty. Nyt mä yritän tämän kirjani kanssa soveltaa samaa menetelmää. Mä työnnän tuonne sormeni johonkin väliin ja katson, mitä sieltä sattuu tulemaan. Tämä menetelmä on mulle henkisesti ollut erittäin tärkeä. Joskus nuorempana, kun mä mielelläni etsin Raamatusta jotakin elämänohjetta jossakin kriisitilanteessa, niin mä kehitin tämmöisen menetelmän, että mä työnnän sormeni Raamatun väliin ja olin päättänyt etukäteen, että elämänohje on se jae, joka on ensimmäisenä vasemmanpuoleisen aukeaman ylälaidassa. Sitten kerran tein taas tämän tempun ja panin sormeni Raamatun väliin ja katsoin, mitä on aukeaman vasemmanpuoleisessa ylälaidassa. Oli auennut eteeni vanhan ja uuden testamentin välinen tyhjä sivu. Kiitos vapaudesta. Sain itse päättää, mikä on tärkeää. No nyt tässä tuli sattumalta tällainen. Kuolema ei ole sammunut kynttilä, ei tyhjä astia, ei särkynyt viulu. Se ei maistu syödyltä leivältä, eikä loppuun juodulta vedeltä. Kuinka kukaan voi uskoa muuhun kuin Jumalaan tai kuolemaan? Päivälehdessä ilmoittelee ammattikatselija, jonka luona voi käydä maksua vastaan näyttäytymässä. Kyllästynyt itseesi, hanki uusi ja parempi. Ihminen, tragedia nahkakansissa. Väärinkäytön yleisyyden vuoksi pitäisi rauhoittavista lääkkeistä panna reseptille ensimmäiseksi raha. Ei sillä väliä, minkä arvoista, kunhan on kallista.
Niin liian pitkä, otetaan lyhyempi. Kävelijä on parempi kenkäasiantuntija kuin suutari. Kilpailu tekee juoksun kauniiksi ja kävelyn rumaksi. Onko rumempaa tapaa liikkua kuin kilpakävelijän kävelytyyli? Palvelukseen halutaan taivaan lintuihin tottunut kedon kukkien katselija. Näin läheltä variksen, en ollut uskoa silmiäni. Vyötäisiä myöten mullassa, matkalla tähtiin. Yksi uskoo sielunvaellukseen, minä ruumiin. Ajankohtaista on vain ikuinen. Kentauri on käsitettävämpi kuin Kristus, mutta ei uskottavampi. Turha kysyä, mistä hulluutesi johtuu. Parempi miettiä, mihin se johtaa. Olen kuullut vastasyntyneestä, joka silmäili ympärilleen ja pakeni kirkuen takaisin äitinsä kohtuun. Kauppahallin aukiolla kuu roikkuu puolitangossa, hymyilee kloonin hymyään suupielet ylöspäin. Oikea suupieli vähän vasenta alempana, samaan suuntaan vinossa kuin minulla. Aavistelen, että kuun suupieliä säätelee jollakin minulle käsittämättömällä tavalla ravun kääntöpiiri. Elämä, kulkurin valssi, korekatabs, taunopalon hammaslasissa. Tragedian kaava, liian myöhään. Jos et suostu kuolemaan ja ylösnousemukseen, yritä tehdä olosi ristillä mahdollisimman mukavaksi. Aikamme ihanne, terve ruumis terveessä ruumiissa. Alati matkalla, perillä kuolemattomat ja kuolleet. Nykyajan ruokkimisihme. Viisi leipää ja kaksi sirkushuvia. Isät multaa, pojat puita.